Tää on yhdessäkin kulahtanut, et ei se oikein... Pitää vittuun vois ulinaa ja vinkunaa, kun sitä koittaa soittaa. Ja toi taas se kummallista kompressua, kun pistää vähän luepalle, että se alkaa niinku säröytyä, niin se niinku yhdessäkin niinku sellainen leikkaa se ääni alas yhtäkkiä. Se näkee joku sen vika. Onks koittanut vielä. Ainakin näyttää lupaavalta. Totta. Kyllä nää kaikki nyt pitää testata. Joo, kaikki läpi. Et nuku koko yön. Niin, tai huomenna jatketaan sit kun noilla ottaa rumpuja tuolla, niin mä vittuun tää. It's a nice room in there. Yeah, I could sleep here. You could sleep here. Hyvä. Huippuaika. Disconsemble uuden levy studio lähtölaskentaan lähtee yli. Ei, sit kun levy on tehty, niin toi sama tapahtuu